MTV3 tänään. Hissi on varmaan jumissa. Toimii kaikissa tilanteissa. Tehokkaampi, hoitavampi, luotettava Nivea Deo. Fanipala, se vie koko käden. MTV3-kanavalla tänään. Mistä ovat tulleet vappupallo, serpentiinit, markkinapallo ja vappunenä? 45 minuuttia tutkii vappukrääsän historiaa. What brings you all the way out here? CSI:ssa öinen yliajo kiinnostaa Grissomia. MTV3 tänään. Vappu on sentäs ehdottomasti vuoden hauski juhla, eiks oo? No onpa hyvinkin. Ja tämä herra puolestaan on Maikkarin vappumies. Joo, ja nimi oli johtaja Uuno Turhapuro. Uuniko ukulelee? Ja se Turhapuro-sirkus alkoi taas. Onks se Uuno? Maikkarin vappuelokuva Tupla Uuno Minä haluan olla siinä. tarjoaa nimensä mukaisesti 2 Uunoa yhden hinnalla. Hugo. Minun tehtävänäni on siis saada tämän näköinen mies Tuura-yhtymän toimitusjohtajaksi. Kyllä, kyllä.
Ei maistu työs ainakaan näin vappuna. Ei haittaa. Muista Vappu Uuno Maikkarilla. 7, 8, 1, 2, jatkakaa, no! No niin. Kun ihminen ensimmäisen kerran astui kuun pinnalle, käännettiin uusi sivu maailman historiassa. Ranskalainen dokumentti Kuun nurja puoli paljastaa, miten Valkoinen talo käynnisti mielettömän mediahuijauksen, jota johtamaan houkuteltiin itse mestariohjaaja Stanley Kubrick. MTV-dokumentti Kuun nurja puoli, vappupäivänä kello 22.30. Mutta ole tarkkana, myös katsojaa saatetaan huijata. Onko se riitti? Oh, giving me a chance to take it easy is to please me, and today Ihmisen keho tarvitsee vettä. Ja niin tarvitsevat aivotkin. Bonaqua. Elinvoimaa koko kehollesi. Se myös maistuu hyvältä. Luo ja ohjaa omia hahmojasi uudessa The Sims-pelissä ja nauti kaauksesta. Simsit Pleikkari 2:lla, Xboxilla ja GameCubella. Anna elinvoimaa koko kehollesi. Maista uusi Bonaqua, vitamiini ja Karpalo Grape. Celine Dion, One Heart, äidille. Siinä ei ole mitään normaalia. Sotkassa on nyt kevät. Hei, sieltä ne tulee. Joo, aina varma kevään merkki. Baden tuolit Sotkaan. Useita eri värejä, kaikki vaan 2,9. Sotkasta myös vaihtopehmusteet. Ja nyt huomio, katse oikeaan! Myös takapenkisussut siellä oikealla maakuntamuseo, kaupungin tärkein nähtävyys! Ja vasemmalla on perinteikäs poikalyseos. Kioski, kaiken lisäksi lähellä. Nyt Sotkasta kelpo pöytä ja 4 tuolia. Vain 139 €. Vahvoja makuja ja tunteita. Kotivaran venäläinen meetwursti. Nyt huudetaan! Ihanaa!
MM 2003. Jääkiekon MM-kisojen virallinen kisalevy. Kaikki legendaariset lätkäbiisit samalla levyllä. Koko halli laulaa. Tahdon voimaa. Tahdon voittaa. MM 2003. Kaikkien aikojen lätkälevy. Nyt kaupoissa. Se on siinä! End of the road, buddy. Onko se riitti? Terve, tässä on Rasmus ja me ollaan SubTV:n Sessionssissa 2.5. perjantaina. Tsiikaile sieltä. Me näytellään nyt vähän kotikontuja ja muita mestoja. Yrityksemme YouTube-kannettuna kootisi. Elisalla jakaista alken 35 € kuukaudessa. Yrityksemme johdon arvo aleni, mutta maine kasvoi. Hyvää aattoiltaa, tässä uutiset ja sää. Suomi ei kannata suljetun ydinryhmän perustamista ajamaan Euroopan yhteistä puolustuspolitiikkaa. Ulkoministeri Erkki Tuomioja toi esiin tänään Suomen kannan. Sitä oli muotoilemassa myös tasavallan presidentti Tarja Halonen. Eilen julkitullut 4 maan aloite Euroopan puolustuksesta heikentää Tuomiojan mukaan Yhdysvaltain ja Euroopan välisiä suhteita, ja sellaista Suomi ei kannata. Puolustusjärjestelystä pidetään EU:n ulkoministerien kokous perjantaina Roodoksella. Tiekarttana tunnettu Lähi-idän rauhansuunnitelma on luovutettu virkaansa astuneille palestiinalaisten hallitukselle ja Israelille. Niin kutsutun kvartetin suunnitelma tähtää aluksi väkivaltaisuuksien lopettamiseen ja siirtokuntien rakentamisen jäädyttämiseen. Lopullinen tavoite on itsenäinen palestiinalaisvaltio 2 vuoden kuluttua. Ennen palestiinalaisvaltiota olisi ratkaistava kysymykset muun muassa Jerusalemin asemasta, palestiinalaispakolaisten paluuoikeuksista, vesioikeuksista ja lopullisista rajoista. Syyria ja Libya ovat edelleen Yhdysvaltain terroristimaiksi luokiteltujen valtioiden listalla. Yhdysvaltain ulkoministeriön tuoreen raportin mukaan maat ovat tosin vähentäneet tukeaan terrorismille. Listalta löytyvät lisäksi Kuuba, Iran, Irak, Pohjois-Korea ja Sudan. Ulkoministeriön raportin mukaan terrori-iskut vähenivät viime vuonna. Iskuja kuitenkin tehtiin vuonna 2002 200 ja niissä kuoli yli 700 ihmistä. Yksi suomalaisen vappuaaton perinteistä
Havi Samandapatsaan lakitus Helsingin kauppatorilla sujui tänäkin vuonna odotusten mukaisesti, siis hulppeasti. Torille kerääntyneen 1000-päisen juhliajoukon kannustaessa Sibelius Akatemian ja Taideteollisen korkeakoulun ylioppilaat nostivat Mantan kutreille 95-numeroisen valkolaki. Vasta sitten oli yleisön lakkien vuoro. Kolea oli ja märkääkin, mutta näinhän vappuriehan kuuluu alkaa vai mitä? Vapun päivän sää seuraavaksi. Edelleen on epävakaista. Aamulla etelässä sataa paikoin vettä ja Lapissa tulee lunta. Lämpötilat vaihtelevat etelän muutamasta plusasteesta Lapin pikkupakkaseen. Päivällä Lapissa sataa edelleen paikoin lunta. Oulun läänissä lämpötilat ovat plussan puolella ja sateet tulevat veteen. Etelässä on enimmäkseen pilvistä ja sateista. Jos pilvipeite sattuu rakoilemaan, lämpötila kohoaa yli 10 asteen. Ja uutisia uudelleen tunnin kuluttua. Hyvää aattoilla jatkoa. Vappu on sentäs ehdottomasti vuoden hauski juhla, eiks oo? No onpa hyvinkin. Ja tämä herra puolestaan on Maikkarin vappumies. Ja nimi oli johtaja Uuno Turhapuro. Uuniko ukulelee? Ja se Turhapuro-sirkus alkoi taas. Onks se Uuno? Maikkarin vappuelokuva Tupla Uuno Minä haluan olla siinä. tarjoaa nimensä mukaisesti 2 Uunoa yhden hinnalla. Hugo. Minun tehtävänäni on siis saada tämän näköinen mies Tuura-yhtymän toimitusjohtajaksi. Kyllä, kyllä. Ei maistu työt ainakaan näin vappuna. Ei haittaa. Muista Vappu Uuno Maikkarilla. 7, 8, 1, 2, jatkakaa, no! No niin. Kun ihminen ensimmäisen kerran astui kuun pinnalle, käännettiin uusi sivu maailman historiassa. Ranskalainen dokumentti Kuun nurja puoli paljastaa, miten Valkoinen talo käynnisti mielettömän mediahuijauksen, jota johtamaan houkuteltiin itse mestariohjaaja Stanley Kubrick. MTV-dokumentti Kuun nurja puoli, vappupäivänä kello Doggy want Poochie Poodle autography? Follow Bogus. Yeah. So beautiful today, my dear. Come on, doggy. Don't be shy. Go on. Say something. Uh-oh. Perhaps a little touch of this, my dear. Why, you dog brain! No be sad, doggy. Bogus no way to win heart of Poochie, babe. Yeah, first you gotta go away. Dream, Poochie, I'm in love with you. Dream, Poochie, do you love me too?
do. I really do. Dream Poochie, I'm in love with Doggy really fall for Poochie Babe this time. Snap out of it, doggy. Okay? Huh? Yow! Get along, little doggy. I've got to have Poochie Poodle's diamond collar. How are we gonna get past those guard dogs? We're gonna con that dopey dog into doing it for us. No, okay. Yep. So you see, if you want Poochie to fall head over paws for you, you gotta be a hero. So here's the plan. First, you swing us into Poochie's pan, and then we pretend to steal her priceless diamond collar. Then you catch us in the act, grab the collar back, and she goes gaga for a handsome heroic hound. Oh, doggy fall for totally bogus rat plan. Ready, set, go! Hey, shake a leg, lover boy. Okay, Bowser, you wait here till we give you the signal. Come on, Molly. My diamond collar! Not on your life, sucker! You burglar! You thief! You stole my diamond collar! Run, Molly! Me wild! Me cool! Me bogus! Oh, my diamond collar! No, unhand me! No worry, doggy. Me got totally bogus rescue plan. You gotta let me out! I'm Poochie Poodle! Oh, do you recognize me? Woof, bark! Woof, woof, bark! Woof, woof! Bogus mutton sidekicky bulldog bust Poochie out of jail. No worry, bogus make bulldoggy strong. Aha! This do the tricky! Frenchie? Wait a minute. Listen, here, voila! There it is! Got it, Molly! Oh, goody. That's good. This sparkly's mine now! Mine! Nobody can take it from me now! I'll take that, bad rubber rodent! Oh, doggy, speak to me! Oh, my doggy boy! Excuse me? Bogus board. What do I want to do? Hello? No sense of humor.
Splork på er alla barn. Det är alltså jag som är världens bästa Hilbur. Min astrabakyl, alltså mitt rymdskepp va, den kan göra magiska saker. Och sen så visar den de allra bästa filmerna på TV1000. Och då, tror ni inte? Om en spanar in det här då. Hilbur esittää piirrettyjä sarjoja pienille ja suurille lapsille joka päivä aivan omassa TV-ohjelmassaan Hilbur ja kumppanit. Vi ses på TV1000. Regulations! This is very serious breach of official rules. Maybe you'd be happier if I was... Oh, it's time for yet another truce, comrade. Hallelujah, that quick book. Here's where the tide turns, Steelbeak. Eggman, scramble those pouches! Come on, comrade. Let's get dangerous. I am out of here. Next time we meet, you won't be so lucky, Darkwing Doofus! Well, Steelbeak might have gotten away, but we saved the world. Not a bad day's work, Grizz. From now on, we bury the hatchback and work together as colleagues, huh? I'm all for it. That is good, because it could be months before we are rescued. Don't be silly. We'll use Steelbeak's equipment to radio and SOS. Yeah, it's against regulations to use lunar airwaves. Any noodle nut knows that. Who are you calling a noodle nut? Now listen, borscht brain. Let me tell you a thing or three. Starting with this one right here. I've got to... And another thing. This is my side. That is your side. This is my side. Oh, no, it's not. Your side. I go to your What are you side. talking You about? stay to my side. Näin meidän yhteinen iltamme alkaa pikkuhiljaa saada niinku päätöksensä. Tänne tullut vähän lisää kavereita ja kohta tulee vielä enemmän. On aika kiittää teitä kaikkia siellä ja teitä ystävät täällä. Kiitos riemukkaasta tunnista. Tavataan ensi lauantaina. Tervetuloa Mangan Roosa Samma-ryhmä ja äärimmäisen hyvää vappua teille kaikille. Hei hei!
kaikki valmiina. Se on Magahosa. Tää vaikka jatkuu saavukoittoon. Niin kauan kun Sampa kanssa Sampa. Kun Magahosa käy voitosta voittoon. Ne jotka Sampa ne jää, jotka ei ne silti jää. Sampa kuin tuore